Kiitoksia. Ja terveiset sieltä Rovaniemeltä. Työskentelen lehtorina Lapin yliopistossa. Ja olen tämmöinen pitkän linjan opetus- ja tutkija saralta. Jonkun verran olen vammaiskysymysten kanssa ollut tekemistä, erityisesti järjestöasioiden. Mutta siis sosiaalityön työntekijöitä opetan työkseni. Ja reipa puoli vuotta sitten minulta hyväksyttiin väitöskirja, ja se käsitteli nimenomaan tätä valtaistavaa sosiaalista asianajoa ja sen edellyttämiä toimijuuksia. Ja siinä sitten minulla oli näkökulmana tämmöinen autetuksi tuleminen. Minä tiedän, että tulee herättämään jonkun verran varmaan antipatiaa puheeni sen takia, että puhun näin tämmöisellä arvovärittyneillä käsitteillä kuin auttaminen ja autetuksi tuleminen. Mutta sosiaalityössä jotenkin ne ovat aina läsnä. Ja aina meidän opiskelijat tulevat sille mielelle ja tuntuvat lähtevänkin sille mielelle, että auttaminen on kuitenkin tarpeellista toimintaa. Mutta mä vähän nyt hypin tätä mun esitystä ees takaisin sen takia, että sikäli kun osaan hyppiä, että vielä aloitan tästä siis, että tarkoitus mun oli väitellä ensi alkuun niin auttamisesta, mutta sitten mä tulin niin kuin 10 vuoden työskentelyn jälkeen semmoiseen tulokseen, että minä toivon, että se autetuksi tuleminen olisi se auttamisen kriteeri, auttamistoimien kriteeri. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että auttamista ei ole tapahtunut, jos autetuksi tulemista ei tapahdu. Ja sitten kun minä olen sosiaalityön ihminen, niin minulle ei, minä niin kuin näkökulmaisesti haluan kuitenkin yhdistää niin kuin sitä yhteiskunnallista näkökulmaa tähän. Ja sitten sosiaalityö katsoo kuitenkin aina sen pienempi osa sen kansalaisen näkökulmasta. Niin sitten tässä minun autetuksi tulemisessa ehkä hivenen niin kuin lisää värinä noihin edellisiin puheenvuoroihin on se, että erityisesti katson niistä näkökulmista sitä autetuksi tulemisesta, että se avun saaminen turvattaisiin niillekin, joiden toimijuus itsestään omaehtoisesti on heikohko. Nämä on semmoisia varmaan, tuossa mulla tuli vain alussa aamupäivän aikana mieleen, että mä ehkä aloitankin noista vain sen takia, että osaatte paikantaa vähän, että minä en niin paljon ehkä osaa puhua siitä tavoitekielestä. Tämä on sitten semmoinen juttu, että siinä mun väitöskirjassa hyvin vähän sivutaan hallintoa ja taloutta, mutta jostain syystä se on sitten luettu aika paljon niiden pienien sivumainintojen kautta, jotka siellä on hallintoon ja talouteen. Mä näen, että hyvä hallinto on kaikkien kansalaisten oikeus. Ja se on tosi hienoa olla olemassa, mutta se hyvä hallinto, niin sitä sitten kyllä näkee myöskin huonona hallintona. Ja silloin kun hallinto on heikkoa tai hallinto jotenkin erkanee siitä arkitodellisuudesta, niin se ei minusta ole se tavoitetila. Aamupäivällä kuulimme paljon tavoitesanoja ja minua on aina kiinnostunut se, että miten ne tavoitesanat pääsevät sinne konkretiaan. Eli esimerkiksi tämä, että on tämmöinen näennäistoiminta, että jos hallinto rupeaa suuntaamaan näennäistoimintaan, että tehdään jotain proseduureja ja silloin ollaan tehty se päämäärä, kun joku proseduuri on tehty, että kun löytyy asiakassuunnitelma, niin that's it, se on hyvä. Kun löytyy joku asiakirja, niin that's it, se on hyvä. Eli että kiinnostaa enemmän se, että todella tapahtuisi sitä autetuksi tulemista. Ja sitten tämä minimien ja maksimien ohjaama toteutus, niin tämäkin tulee sitten konkretiasta mulle enemmän. Eli minä opettajana koko ajan olen konkretian kanssa myös tekemisissä paljonkin, koska 70 opiskelijaa niin kuin vuosittain tulee ja lähtee meiltä, niin siinä paljon pääsee näkemään käytäntöä. Pahimmillaan se tarkoittaa sitä, että saadaan minimaaliset etuudet maksimaalisilla odotusajoilla. Ja tämä ei ole varmaan hallinnon tarkoitus, että kun niitä rajoja pannaan, että niitä noudatettaisiin tällä tavalla. Mutta ikävä kyllä tämä tuntuu olevan niin kuin semmoinen vallitseva käytäntö hyvin useissa paikoissa. Ja nyt mä en syytä sitä viimeistä hallintoporrasta, vaan silloin kun näitä rakennetaan, niin olisi tärkeää, että se sisältö tulisi niin kuin jotenkin yhtä tärkeäksi kuin ne minimit ja maksimit. Ja sitten tässä jo aikaisemmin sivuttiinkin tätä sisältöasiantuntijuuden niin kuin sivuttamista. Minusta oli niin kuin upeata kuulla, että nämä asiat, esimerkiksi kuuntelin Jaana Huhdan esitystä tästä tulevasta lainsäädännöstä, niin siellähän on nämä ideat taas ihan hienosti, kun vain sitten päästä siihen, että ne oikeasti astuvat sinne todellisuuteen. Ja tässä minusta niin kuin se heikko puoli on siinä, että sisältöasiantuntijuutta on niillä kokemusasiantuntijoilla, heidän järjestöillään, mutta myös niillä työntekijöillä. Miten se ruohonjuuritasolla niin kuin kasautunut sisältöasiantuntijuus näkyy siinä, kuinka se hallinto lähtee ohjaamaan sitä käytäntöä. Ja tämä minusta tällä hetkellä nytkin tultiin niin kuin valtionhallintokeskeisyys ja tämmöinen kaikille sama periaate
aamupäivällä paljon ollut esillä, niin että kuinka sitten saadaan aikaan se, että se asiakaslähtöisyys voi toteutua tällaisesta ylhäältä alaspäin toteutuvassa hallinnossa. Että peräänkuulutan sitä bottom-upia, niin kuin joitakin vuosia sitten oli maineikasta puhua. Nyt siitä vähän vähemmän puhutaan. Puhutaan vain kansalaisosallisuudesta, mutta ei varsinaisesti tästä. Eli sisältöasiantuntijuuden näkyminen hallinnossa, niin se on myös tärkeä. Sitten tämä talousasia. Niin mä näen, että talous on ihan välttämätön osa auttamista. Ei sitä tarvitse sivuuttaa, ei se ole mikään paha sana. Mutta sitten yhä enemmän kuulee sellaista, että sosiaalityön tutkimus, ainakin yhteiskunnallinen sosiaalipoliittinen tutkimus, osoittaa, että sen tapainen taloustarkastelu, joka on tullut niin kuin talouden synonyymiksi, niin ei välttämättä ole sitä, joka autetuksi tulemisen näkökulmasta olisi mielekkäintä. Ja silloin se näkyy esimerkiksi tämmöisenä kapea-alaisena tarkasteluna. Että siitä jo tuossa mainittiinkin, että siitä pyritään eroon, mutta kyllä ainakin tällä hetkellä on toivottavakin, että siitä pyrittäisiin eroon. Eli että hallintokunnittain, organisaatioittain ja kyllä ikävä kyllä myös tämä yksilöllistäminen niin voi johtaa tässä mielessä kapea-alaisuuteen, ettei nähdä niin kuin yhteisöjä autetuksi tulemisen kohteena, vaan nähdään yksilöitä autetuksi tulemisen kohteena. Että siinä on, se on semmoinen puoli, että sosiaalisen näkökulmasta ihminen on kuitenkin sosiaalinen eläin, niin tässä mielessä tarvitaan myös muuta kuin yksilökohtaista asiakaslähtöisyyttä ja kansalaislähtöisyyttä. Eli kapea-alainen tarkastelu johtaa epätaloudellisiin ratkaisuihin, lyhytjänteinen tarkastelu, että vastataan vain sen hetkisiin tarpeisiin, niin se johtaa myös epätaloudellisiin ratkaisuihin. Ja auttamista yksinkertaistavat kustannusmittarit, näitä on paljon, jotka jotain määrää tai ulkokohtaista hetkellistä tavoitetta mittaa ja sitten jää se todellinen autetuksi tuleminen mittaamatta. Mä en muuten nostaisi tätä niin vahvasti esiin, mutta se on kyllä minusta kaikilla hallintokunnilla. Tämä ei ole semmoinen vammaispalvelujen erityisyys tai sosiaalipalvelujen erityisyys, vaan olen törmännyt siihen ihan järjestään yhteiskunnallisilla sektoreilla, että nyt nämä mittareiden toteuttamiseen pannaan kauheasti painoarvoa ja silloin toteutetaan mittareita, niitä mitä mitataan, ei toteutetakaan enää sitä tarkoitusta, jota niiden mittareiden oli tarkoitus mitata. Ja se on iso ongelma mielestäni. Ja sitten näennäistä tasa-arvoinen tulkinta, että se, täällä on siitä usein sen kertaan minusta puhuttu ja minä olen hivenen tästä tasalaatuisesta tuotannosta huolissani siinä näkökulmasta, että silloin kaikille tuotetaan samaa, jolloin paikallisasiantuntijuus on uhanalainen. Ja taloudessa on sama kuin hallinnossa, että se sisältöasiantuntijuuden niin kuin arvostaminen, niin se on selkeästi jäänyt vähäisemmäksi. Ja tämäkään ei ole semmoinen sosiaalipuolen oma tai sosiaali- ja terveyspuolen oma juttu, vaan kyllä mä näen, että muillakin sektoreilla on tullut tällaista, että hallinto ja talous helposti eroaa siitä käytännön toiminnasta. Mikä ei varmaan ole hallinnon ja talouden tarkoitus, vaan eikös ne ole niitä, jotka niin kuin olisi siinä toteutuksessa apuna. No sitten tämä valtaistava sosiaalinen asianajoja, niin tämä on jonkun verran herättänyt kysymyksiä, että mistä siitä puhutaan. Niin minä olen sen rakentanut sille, että siinä on kansainvälisenä niin kuin taustateoriana ollut empowerment ja ärvekäsi, mutta sitten me asumme Suomessa ja meillä on tietynlainen, ja Euroopassa, että meillä on tietynlaista omaa leimaisuutta täällä, niin hyvin vahvana on yrittänyt sosiaalityön työllisen suomalaisen tutkimuksen Annin kantaa tähän. Ja sitten kansainvälinen sosiaalityöhän antaa paljon virikkeitä ja tällä puolella mä voin suoraan sanoa, että vammaistutkimus kansainvälisellä puolella on ollut sellainen, joka on vaikuttanut paljon minun ajatteluun. Sitten tuo kokemustieto, johon viittasin. Ja minulla on aina tavoitteena ollut sellainen teorian luominen, joka on käytännölle relevantti. Ja se näkyy varmaan mun esityksenä niin, että tavoitekielisyys on sitten vähän vähäisempää ehkä kuin aamupäivällä, koska kerta kaikkiaan tavoitteet varmaan meillä on aika hyvät kaikilla. Mutta sitten se, että pääseekö se tavoite sinne konkreettiaan, niin pitää olla sellaisia, jotka on niin kuin mahdollisia ne toteutukset jollain lailla. Empowermentin niin mä ymmärrän kahdenlaisena, eli valtaistumisena ja voimaantumisena. Yleisempi käännös on nykyisin tämä voimaantuminen. Se on saanut helposti sellaisen niin kuin yksilöllistävän ja sisäisen prosessin tulkinnan. Se on tärkeä osa empowermenttia. Mutta vähintään yhtä tärkeä osa on se yhteiskunnallinen ja vaikuttamiseen pyrkivä komponentti, jota mä sitten nimitän valtaistumiseksi.
Ja valtaistuminen, valtaistaminen, jos halutaan katsoa niin kuin yhteisenä prosessina, niin se on sitten mulla tässä valittuna käsitteenä juuri sen takia, että tässä otan kantaa suoraan siihen, että pitää olla niin kuin myöskin yhteiskunnallista ja yhteisöllistä näkymystä siinä empowermentissa. Päämäärä siinä on parempi asema, toimijuuden vahvistuminen ja se, että niitä tilanteita määrittäviä tekijöitä saadaan otettua haltuun. Eli ollaan tietoisia vallasta, käytetään valtaa tietoisesti. Viranhaltijat, järjestöt, me kansalaisina käytämme valtaa. Jos me käytämme sitä tajuamatta käyttämämme valtaa, niin se on se heikoin tilanne. Eli vallankäyttö, tietoinen vallankäyttö. Ja sitten tässä on semmoinen yhdestä minun varhaisemmasta julkaisusta, joka ehkä sosiaalisen asianajon käsitettä niin kuin hivenen avaa. Siinä mielessä, että se on minulle niin kuin hyvin laaja käsite. Ja mä näkisin, että tämän päivän aamupäivän esitysten perusteella varmaan hyvin ymmärrettävää, että näin laaja-alainen sen tulee käsitteenä olla. Eli että se valtaistuminen, niin se ei ole yksinomaan tämmöistä yksilötasolla tapahtuvaa, yhteisössä tapahtuvaa, vaan se on hyvin monitasoista. Nykykielessä tämä oma asianajo on semmoinen oikein, että se on hyvin populaari. Ja tähän toimii, silloin se toimii ja niille, joille se toimii, niin se on erinomainen asia. Ja sitä en ole tässä torppaamassa, mutta ja sitten tuli jo aamupäivällä esiin asiakaskohtainen asianajo. Ja itse myös kouluttaessani sosiaalityöntekijöitä hyvin paljon heitä opastan siihen, että nimenomaan sosiaalityöntekijä on usein se niin kuin asianajaja siinä mielessä, että silloin kun se oma asianajo ei ole jollain lailla relevantti ratkaisu, niin se on sitten tämä asiakaskohtainen asianajo ja silloin siinä asettuu viranhaltijalle hirveän paljon erilaisia rooleja, jotka voivat olla ristiriidassakin keskenään. Täällä järjestöt nousi aamupäivällä esiin ja mä yhdyn siihen lippukuntaan, joka järjestöjen puolesta liputtaa. Ja siellä näen, että tätä nykyään niin järjestöt ei aivan aina ole niin kuin se kutsuvin osatekijä, vaan on tämmöistä villiä vertaisasianajoa, joka on aivan tervetullutta tälle kentälle. Mutta järjestöllinen asianajo sillä lailla, että se on helpompi noteerata yhteistyökumppanina sitten niin kuin julkisen puolella ja palvelujen tuotannossa. Järjestöt eivät ole ollenkaan niin kuin ajastaan jääneet jälkeen. Mutta myös järjestöjen puolella se kehittymishaaste on aivan yhtä lailla valtaisa kuin mitä on julkisella puolella. Ja tässä olen erotellut sitten tämän asianajon vielä niin, että on tämmöisiä vertaispohjaisia, eli voitaisiin puhua niin kuin esimerkiksi asiakas- ja potilasjärjestöistä, ja sitten on toisaalta asiapohjaisia, jotka sen asian ympärillä niin kuin muodostuvat. Ja silloin kun asian ympärillä muodostutaan, niin ei ole keskeistä, että onko se kokemus omakohtainen, vaan onko se esimerkiksi työkokemuksen kautta syntynyt tai kansalaisaktiivisuuden kannalta. Sitten tuo valtiollinen asianajo, niin se mulle ei täällä muuten oiskaan, mutta sitten kun tutustui tähän muuhun, esimerkiksi niin kuin yhdysvaltalaiseen kirjallisuuteen, niin havaitsi, että siellä paljon puhuttiin tämän tyyppisestä asianajoista ja kaivattiin sellaista. Se oli suurin piirtein samaa, mitä meillä on ihan normaali arkikäytäntönä, koska tulemme kuitenkin, että meillä on tämä skandinaavinen hyvinvointivaltioperinne. Siellä sitä niin kuin haettiin, meillä se on, ja mä pelkään, että me ollaan jopa hylkäämässä samaa, mitä toisaalla haetaan, kun me ollaan niin kiltisti aina menossa muiden ideoiden mukaan. Mitä? Ahaa, tässä kävi nyt erittäin hassusti. Joo, ja eli tässä on keskeistä siis se autetuksi tuleminen auttamisen sijasta, toimijuuksien vahvistaminen, ja siitä sitten on kaksi tämmöistä, me otan sen toimijuuksien vahvistamisen. Eli minusta on kaksi tämmöistä käytännön juttua, jotka mä ajattelin nostaa. Toinen on tämä toimijuuden vahvistaminen. Ja nyt en puhu vain asiakkaiden toimijuuden vahvistamista, vaan työntekijöiden toimijuuden vahvistamista. Minusta kysymys on siitä, että jos me kerran lähdemme yhdessä tekemään töitä, niin silloin me ei niin kuin ajatella vain toista puolta, että tuota pitää muuttaa, vaan me muutamme kaikkia osapuolia, eli niin kuin yhteisöllinen taso. Ja siinä on keskeistä erotella, että mistä se toimijuus. Äsken puhuttiin paljon tarpeista. Onko halua, onko taitoa, onko mahdollisuuksia siinä hetkessä? Onko mahdollisesti pakko tehdä joko niin kuin sieltä viranhaltijan suunnalta katsottuna tai ihmisen elämän suunnalta katsottuna? Ja mikä on se sitoutumisen aste? Ja nyt mä näen niin, että tällä hetkellä tämmöinen ponteva omaehtoisen toimijuuden ihanne on hyvin vahvasti vallalla myös vammaispalvelujen tuotannossa. Kun taas pitäisi ottaa huomioon se kiinnikkeisyys, sosiaalisuus, yhteiskunnallisuus, rajallisuus ja mahdollistaminen. Eli mitä toimijuutta meillä tässä toimijoilla on ja mitä
toimijuutta me haluamme ja mitä edellyttää se, että me saavuttaisimme sen toimijuuden, jota me halajamme. Ja toinen keskeinen juttu on se, mikä täällä tulikin esiin, että minusta on äärimmäisen tärkeää aina muistuttaa siitä, että siinä kun muutosta tehdään, kun asioita viedään eteenpäin, niin se tavoitteen asettaminen ja sen näkeminen, missä me nyt ollaan, niin ne on äärettömän keskeisiä. Ja ne yhä uudelleen ja uudelleen pitäisi uusittaa. Ja se, jos siinä ei ole se asiakas läsnä tai asiakasryhmä tai se asia läsnä, niin silloin se on niin kuin ihan turhanaikaista toimintaa siinä mielessä, että sinne kannetaan niin kuin vettä kaivoon ja ei se siellä pysy. Eli mä opetan opiskelijanikin niin päin nykyisin, että parempi tehdä töitä sillä lailla, että vaikka pääsi pikkuaskeleen, mutta kun se ihminen on itse siinä mukana, niin se on oikean suuntainen askel ja se kantaa. Jos se ihminen ei ole itse siinä mukana, vaan se on meidän palvelujärjestelmän rakentama päämäärä hänelle, niin se ei kanna mihinkään hän ottaa, vaan että pääsisi pois siitä pakotuksesta. Ja nyt sitten nuo kirjattujen tavoitteiden autuus ja riskit, eli kirjatut tavoitteet voivat lähteä itseään toteuttaviksi ennusteiksi sillä lailla, että siinä ei niin kuin loppujen lopuksi, se vaan kirjataan, se on näennäissuunnitelmallisuutta ja pahimmillaan se lähtee määrittelemään tulevaisuutta niin kuin pois siitä alkuperäisestä päämäärästä tai pois niistä muutoksista. Minusta tämä oli hienosti, tuli myös aamupuheenvuorossa esiin, että sillä lailla. Ja sitten tässä on tämmöinen, vaan mä heitän tämän ihan näin. Tämä on semmoinen juttu, että yleensä kun minä puhun, niin sitten ihmiset niin kuin ei tiedä oikein, että sanooko se, että yksilö piti ottaa huomioon, vaan sanooko se, että piti tehdä rakenteellista työtä, kun halutaan asettaa, että jompaa kumpaa. Niin mä niin kuin ajattelen sen vain näin, että okei, sen kun vaan olette jompaa kumpaa mieltä, että kumpi toimintatapa mielestäsi on tarpeeton. Ja tässä niin kuin on tämmöinen hirveän karikatyyrinen esimerkki vaan, että heikompiosaisten kansallisryhmien elämänpolulla on kuoppia ja liukkoa, että miten vähentää vaurioita. Yksi tapa on, laitetaan kuopista kertova merkki, varattava merkki, meidän tiellä ainakin tehdään aina näin. Ja that's it, pitäkää huoli, ette kompastu. Kuopat kierretään, asennetaan liukuistet ja treenataan kaatumista jokaisen yksilön kanssa. Tämä on nopea ratkaisu ja varmaan monesti aika tarpeellinen. Ja sama toistetaan seuraavien kulkijoiden kanssa. Ja toimintatapa kaksi, että etsitään kumppaneita, resursseja ja päättäjiä, polku lanataan ja hiekotetaan yhteisvoimin. Tämä vie aikaa. Mitä tapahtuu sillä aikaa niille toisille, jotka kulkevat siellä, kun ehditään kumppaneita. Seuraavilla kulkijoilla ei ole samaa ongelmaa. Voi olla, että teistä jompikumpi tuntuu läheisemmältä. Ehkä mä jätän sanomatta oman mielipiteeni. Ja minun julkaisut viimeisimmät viime vuodelta on tuolla yleisellä pöydällä jaossa, tuossa on mainittuna. Minä olen nyt keskittynyt mielenterveyskysymyksiin viime aikoina.